ajattelin tänään, että tänään kuvataan lisää Minecraftia. Mutta tähän jaksoon semmonen tiedote alku, että mä oon vaihtanut mun kuvausohjelmaa. Mä käytin Frapsia näihin ekaan 4. Mutta mä ajattelin, tai siis Frapsi tekee ihan jäätävän kokoisia tiedostoja. Esimerkiksi leikkaamaton ton jakso 4 leikkaamaton versio, se on semmoista 113 gigaa ja se on joku 43 minuuttia. Eli no thanks. Ja sitten tää laatukin vaikuttaa paremmalta tällä, ja tietenkin kun tää näyttikö se softa, niin tää ei vie niin paljon FPS tai prossua tai mitään muutakaan. Joo. Elikkä viime jaksossa me jäätiin siihen, että me löydettiin timanttia. Me löydettiin timanttia ja sit tehtiin tähän talon kattoon. Joo. Ja niin, mä vaihan texture packin, kun se Faithfully oikein. En mä silleen. Ja sit se on nätti texture pack, mut niinku. Mä ajattelin, että pelataan nyt ilman texture packia. Voitais tehdä itse asiassa Nether-portaali. Eli otetaan tuot Stonea, timanttia. Tehdään timantti pikaksi. Ja sitten obsidianit kirjaa. Ja sitten tehdään meidän enchantaus table valmiiksi. Paitsi tehdään nämä 3 riitä. Eli tarviin 11, kun 10 menee portaaliin ja 10 portaaliin ja sitten tohon menee 4 ja meillä oli valmiiksi 3. Niin se ämpäri olisi ihan hyvä. Sieltä. No niin. Ja sitten ne eläinfarmit pitäisi tehdä, kun että saatais sitä, ainakin lehmäfarmi, että me saatais tehdä sitä tavallaan sitä nahkaa niistä lehmistä, kun saatais sitten tehtyä ne kirjahyllyt tai kirjoihin se menee se nahka, mutta joo. Täällä jossain suunnilla oli tuon sitä laavaa, mitä me tultiin hakemaan, mutta olisiko niitä lehmiä jossain? Mä käyn vielä täällä kurkkaa ja sitten mä nopeutan ton. Voi. Nopeutan ton obsidianin kaivamisen. Ei täällä oo kuin possuja. No. Kai me sitten joskus myöhemmin löydetään meidän lehmät. Tää jakson tarkoitus on nyt tuohon. Oho, nyt vähän lakas. Mä en tiedä miten toi tollain single playerissa lagaa, mutta no nyt tässä on meidän obsidianit. Okei, ja tästä alkaa nopeutus. Mä en todellakaan pistää teitä katsomaan tätä, kun mä kaivan näitä. Eli nähdään kohta. No niin, nyt meillä on meidän obsidianitkin. Tää peli tuntuu pyörivän paljon paremmin nyt, kun kuvaa tällä Shadowplaylla. Onks toi muuten ollut aina animoitu toi vesi? No mut joka tapauksessa. Tää peli tuntuu pyörivän paljon paremmin. Tai siis kyllä se pyöri niinku kun kuvasi Frapsilläkin, mutta joo. Mutta tai sitä on smoothi koko ajan. Niinku mikä ei vie sieltä mitään pois. Meidän pitäisi käydä siellä kylässä, kun tuossa olisi kyllä sen verran possuja, että me voitais tehdä farmi kyllä tonne. Mutta siellä kylässä pitäisi käydä tosiaan, kun meillä on noita emeraldeja nyt taas vaihteeksi. Tuohon pitää kyllä laittaa portti täällä. Joo, nyt on meidän obsidianit siellä. Nyt tehdään itse asiassa enchantment table valmiiksi. Nyt on sekin. Se on tuolla valmiina ja sitten meidän pitää tehdä itse asiassa anvili. Eli oliko se nyt 3 blokkia rautaa.
Noin. Missäs täällä ei oo vielä mitään? Sinne. Tänne ylöskin vois laittaa jotain. Joskus, jos me tehdään Ender Chesti, niin se sit tulee tänne. Iron Horse ja Armor. Jaa, se on... En mä tiedä, onko se tarkoituksena. Joka tapauksessa. Sitten eikö me löydetty kultanenkin? Gold Horse Armor. Itse asiassa... Joo. Käydään tekee niitä pieni farmia. Siis tää on vaan tällainen minicom farmi tällä hetkellä vielä, kun... Ei mulla mitään resursseja oo vielä. Haloo possu. Idiot. Tässä pitää käyttää sitten vähän extreme metodia. Noin, te ootte siellä. No niin, nyt mulla on possufarmi. Tää kyllä tarvii vähän valoa tää ranta, että ei tänne tuu mitään vietäviä mobeja. Tai jos tulee, niin sitten ainakaan ettei käy niinku tuon talonkaan viime jaksossa, että mä räjäytän räjäytän seinä. Palan seinästä irti siis. Kyllä on luksusta, kun on Nvidian kortti. Eihän tää mikään tykkikortti oo, mutta tää Shadowplay on varmaan yksi parhaimmista rekordisoftista. Käyn nyt vaan täällä vähän ihmettelemässä. Tuossa on, täällä olisi lehmiä. Ei mulla kyllä tätä vehnää. Tänne voitais kyllä tulla tekemään sama homma lehmille. Ja onks me tortseja? No eipä on niitäkään. No käydään noutaa tortseja ja sit tuolla tekee lehmille sama homma tänne. Mä en tiedä, pitäisikö meidän vaan venää lähemmäs spawnais. Tohon kyllä pitää lyödä jotain. Blokkeja. Ja tähän porttiin, juu. Mutta tavallaan, en mä tiedä, että jotenkin nyt kun sai kunnon rekordsoftaa eikä videotkaan mikään 100 gigan kokoisia, niin... Iron ingot. Mitä mun piti tulla hakea täältä edes? Pätkä siahuollon. Niin vehnää. Vehnää ja... Se portti piti tehdä, tuolla on puuta. No se olisi siellä on varmaan tikkui valmiiksi, no meni jo. Tää on What? Miten ne tehtiin? Onko se näin? Noin. Nää nyt on vaan tämmöset vähän budjettieläinfarmit, kun pitää vaan saada niin, mitä mun piti sanoa? Niin pitää vaan saada ne tehtyä, että me saadaan joskus tehtyä tää meidän enchantment table. Hei, teitä on täällä paljon. Kuinka Halo. Tervetuloa tänne. Tuo tänne. Mites mä täältä pääsen pois? Tuleeko täältä nyt XPtä? Onko siellä nyt 2 semmoista pientä? Okei, siellä on sen verran. Tuo eläinfarmit saatu tehtyä tässä. Nää nyt on vähän budjetit, mutta meidän täytyy jossain kohti tehdä paremmat. No, mutta ne ainakin on. Mä en nyt tiedä, pitäisikö meidän lähteä Netheriin vai maan alla. Kyllä toi Netheri vähän houkuttelis. Mutta mihin me tehdään se portaali, kun mä en halua sitä ihan tähän talon viereen huutamaan. Jos me Netheriin mennään, niin katsotaan. Ruokaa.
täällä on mun mielestä tikkuja, 42. No, noista on vaan sama tehdä suoraan torcheen. Ei meillä ole oikein ruokaa. No kohta on... Onneksi on noi eläinfarmit tuolla. Jotain varmaan unohtuu. Flint ja Steel pitää vielä tehdä. Mihinköhän me tehdään tää meidän portaali? Katsotaan sitä sitten. No joo, täältä näin. Obsidianit. Yksi rauta. Onko meillä flinttiä? Täällä ei oo. Ei oo täälläkään. Mistäs me flintit tarvitaan? Olisiko täällä gravellia jossain joku läjä? Ei me kyllä tonne veden alle lähdetä gravellia hakkaamaan. No, sentään meillä on eläinfarmit nyt. Eiks täällä oo tuolla? Joskus kyllä lähdetään veneen kanssa tuonne seikkailemaan, mutta joskus sitten. Sehän kesti kauan se lappi jo. Aseet tippui jo flintti. No ei onneksi kauan tarvinnut hakata. Olisiko täällä näin päin? Mitä? En mä tiedä. Tännekin pitäisi tehdä joku silta. Dodi. Katsotaan itse asiassa, mihin se olisi hyvä. Olisiko se tonne hyvä tehdä? Koska tähän me tehdään ensimmäiseltä tänne vuoren sisään. Paitsi että tämähän on oivallettu paikka tuolle Nether-portaalille. Tai sitä on niinku tehty silleen, että tää huutaa, että tee tänne se Nether-portaali. Minähän teen. Elikkä 2, 3. Tonne kyllä pitää hankkia ne 2. Mulla ei kyllä blokkeja, no. Kerran sitten vaan eletään. Okei. Okei. Mites tää me... Okei, me ollaan ihan Fortressissa kiinni. Okei. Käydään nyt vähän kurkkaille täällä. Tuo on toinen fortressi. Tuo on varmaan sitä samaa. Tuolla on se yksi. Halo. Ja sit otetaan nyt vähän glowstonea, niinku. Sitä tätä tuttiin. Tai sitä tätä halutaan, ja sit halutaan tietenkin vähän blazeja. Onks tuolla vielä yksi? Mä en tiedä, ei oikein rendaa sinne, mutta kyllä voisin löydä renderissa seisommaksi, mutta... Hyvinhän tätä glowstonea tulee. Tästä ottaa damagea. Okay. Sitten takas tonne noin. Meillä on ihan turvallinen tää spawni täällä. Ja sit voitais mennä takas tonne normimaailmaan. Tai vaan tämmönen pikavisiitti. No niin, nyt on 16 blokkia tätäkin hienoutta. Pitäisikö meidän lähteä maan alle? Vai mitä pitäis nyt kannattaisi tehdä, koska tavallaan jos me otetaan oikeasti edistystä, niin voitais lähteä maan alle ja löytää ehkä lisää timanttia tai sitten toisaalta tässä vaiheessa mitä me halutaan niin on me halutaan enchantment hommat tehtyä.
Mulla on kyllä niitä kirjoja täällä jonkun verran. Katsotaan. Oakwood Blanks. Eihän nää riitä mihinkään. Paljon. Okei, meiltä loppu puu kesken. Mä en hauska käyttää tota puuta, kun sitten mä kelasin, että mä käytän sitä mun enchantment-huoneeseen. Mä en oikein händlää tätä. Sehän tarvii 15 ja meillä on 6. Okei, meillä on niinku... Meillä on kyllä ihan hyvin noita. Pitäisikö meidän lähteä vähän... Miten voitais käydä kyllä vähän katsomassa, jos tää olisi niinku... Muitakin lehmiä kuin ne, mitkä meidän farmissa ja ne vois pistää vaan lihoiksi oikeastaan ja... Niin sit saatais pientä edistystä. Onhan tää vähän ankea tää meidän eläinfarmi. Joo. Katsotaan, olisiko täällä... Ei nyt hirveän kauas viitti lähteä. Käydään vielä täältä päällä kurkkaa. Jos se täältä näy, niin lähdetään ton vasemmalle. Käydään tuolla päällä vielä. Näkyisikö täältä mistään? Koti on niinku tuolla, se ei edes rendaa sinne asti, mutta... Olisiko täällä nyt missään tarjolla? Täällä olisi näitä possuja, mutta... Meillä on possujakin ihan omasta takaa. Joo. Käydään täällä näin. Tää ei ole joki vielä suoraan sinne himaa. Voidaan periaatteessa seurata tätä jokea. Tai siis, joo. Täällä olisi tällaisia tollasia. Käydään tälle päälle vielä, jos ei täältä näy, niin sitten lähdetään tonne kotiin tekemään jotain. Täällä olisi parit sudet, niistä saisi kohta puolin ehkä voisin käsyttää yhden koiran itselleni, mutta... Onks tuolla se... Niin täällä on se kylä, eihän mä lais kovin kaukana niinku kotolta. Ai nyt ne emeraldit muuten jäi ottamatta. 8 emeraldia arvakseen. No tää on joku. Mitäs sulla on? Kirja, 11 emeraldia, Blast Protection 1. En tossa on mitään järkeä. Mitäs sä tarjoat? Ei. 31 paperi, emeraldi. Tää on itse asiassa ihan hyvä. Librarian. Eli 1 kirja, 18 emeraldia, Fortune 3. Elikkä... Meppä skuoppaa. Tai no, en mä tiedä. Tuu ylös jos osaat, mutta... Olisiko täällä... Tää on varmaan joku kirjasto. Weaponsmith. Okei, me saatais Fortune 3. 18 emeraldilla. Käy tolta vielä katsomassa ne diilit. Ja jos... Kun meillä on omasta takaa joku... Kaalia... Ei näe. Joo. Me voitais katsoa, että jos nämä kyläläiset on vielä niinku hyvässä jamassa silloin kun ruvetaan enchattaamaan, niin me voitais täältä käydä noutaa ilmaiset pois. Tuolla on susia. Olisiko täällä niitä lehmiä jossain?
Näistähän piti kesyttää yksi jossain kohti. Sehän kuuluu suunnitelmiin. Parit possutkin löytyy. Ei täällä oikein taho löytyy niitä lehmiä, mitä me tultiin tätä etsimäänkin. Täytyy taas vähän syödä. Onko tää ollut aina näin, että se ei ota sitä heti käteen, kun tää kirveskin... Niin, vain sen nyt. Se on nyt kädessä. On tossa joku pari sekunnin viive. Mikä on sinänsä ihan hyvä. Eipä tää oikein ollut. Käydään nyt tätä kautta vielä chiikaamassa, jos tänne olisi spavnannut. Täällä olisi taas parit possut. Onneksi on näitä blokkeja. Eikä täällä tosiaan oo. Siellä on luola. Sitten olisi vähän possuja. Tuolla toi obsidiaani. Järvi. Ei meillä sit vissiin oo oikeastaan, että se pitää farmata siellä. No ei se sinänsä haittaa, se on vaan hyvä, ettei kaikki on niin ilmasta, mutta olisi se kiva olla. Ois se ollut ihan kiva, jos niitä olisi ollut tosiaan, mutta... Eikä se auta muuta kuin mennä nukkumaan. Katsotaan mitä aamulla on tehtävää, elikkä uusi Optifine pitäisikin ladata kanssa. Kohta on porkkanafarmi kasvanut. Käydään nyt itse asiassa chiikaamassa vielä, että jos tää meidän... Käydään nyt ensin täällä possufarmilla, että jos täällä on tänne jos se kasvanut, niin se voitaisiin saada vähän enemmän niitä. Ei oo. Niin no ei mulla vehnääkään, että... En mä usko, että ne lehmät on vielä kasvaneet, mutta käydään chiikaamassa tätä. Possuja kyllä riittää, että... Täällä jossain. Täällä nää hönkii. Ei tää taida olla. Käydään itse asiassa listittää tätä, niin... Täällä on jossain näin. Itse asiassa se oli ilmanen. Mä en ajatellutkaan, että se olisi ollut noin ilmanen. Käydään nyt täältä rannalta vielä kurkkaamassa ja... Ei tää tosiaan taida olla, että me ollaan... Tieno on ainoat lehmät, jotka on... Me ollaan tonne lukittu, niin... Eikö se muu auta, kun niitä sitten odotellakaan. Tässä nyt kurkkaamassa toi... Olisiko ne ollut kasvanut? Äkkiseltään kun katoin, niin ei ollut. Saattoi olla, että katoin vähän miten sattuu, mutta... Käydään nyt katsomassa. Eihän ne ole vielä mihinkään kasvanut. Possuja täällä on, mä voisin kyllä listiin niitä. Tuliko sieltä 2-3 pihviä? Tässä tulee nälkä, kun juoksee etsimässä. Käydään tot ylhäätkin listin parit nyt kerran, kun ruvettiin leikkimään. Joo. No voisin itse asiassa vaan nää listiä ja sit katsotaan. Kauanko mä oon kuvannut? En mä tiedä. Mä en oikein tiedä. Tässä jaksossa kumminkin haettiin ne obsidianit ja käytiin siellä Netherissä, niin näitähän alkaa olla näitä pihvejä taas.
joskus Minecraftin alfa-versioissa, niin jos tapoit kaikki seudueläimet, niitä ei ikinä spawnannut lisää. Tässä niitä sentään tulee lisää. Odotan vaan sitä sitten kun farmit on tai siis meidän alkeellinen possufarmi, kun se on täynnä, niin sit pääsee sinne listimään, niin kyllä sitä ruokaa tulee. Ja possufarmista itse asiassa vaan ei tarvitse possut muuta dropatakaan. Kyllä ne vissiin ruoanlähteitä on ainoastaan. Ei mä nyt tiedä, että onko Mojangilla, tai siis en mä nyt muista mikä niiden nimi enää oli, mutta onko plääniä lisää jotain droppeja näille niinku eläimille ja sun muille. Tänään tuli jotain Dark Oak Wood metsään, tai siis Dark Oak metsään. Sinne tuli jotain uusia mobeja ja se on semmonen dungeoni. Se voitais joskus käydä etsimässä, mutta ei nyt vielä, kun meillä on vähän asiat vaiheessa täällä kotiseudullakin. Me tarvittais ne enchantment hommat ja sun muut. Eiköhän näillä pihveillä pärjää hetken, kun nää kumminkin tuo sen mitä 4 ruokapalkkia per pihvi, niin se on ihan hyvä. Tää muuten kuolee tähän. Oiskohan... Joo. Heitetään pihvit uuniin ja... Tähän kyllä pitää vaihtaa. Olisiko meillä jotain blokkia? Tiiltä siihen pitäisi löydä. Tiiltä jäänyt... No 1 blokki yli ja vähän kleitä. Löydään itse asiassa kleit uuniin ja pihvit uuniin. Kelasinkin, että tossa yhdessä vaiheessa, oliko se viime jaksossa, että eikö me kuka löydetty kultaa aiemmin? Ei vissiin, no. Ois sitten nämä löytynytkin, mutta se oli toisessa suunnassa. Mutta joo, kiitos kun katsoitte ja se ois moro.